Jere täällä edelleen ja tällä kertaa mä kerron teille yhden asian. Ja se on se, että niin kuin varmaan jotkut mun katsojista tietää, mä harrastan pipolätkää. Ja se niinku, pipolätkää ei ole niinku semmoista ihan normilätkää, tiedätte varmaan. Jotkut on varmaan silleen, että mikä ihmeen pipolätkä. Mutta jos te haluatte tietää, mä voin joskus tehdä siitä erillisen videon. Ja sori, jos ei ole tullut niin aktiivisesti videota. Mutta nyt kun koulut alkaa, mä voin alkaa tekemään kavereiden kanssa myös enemmän videoita, jos te haluatte. Ja tilaajakin on tullut todella paljon. Kiitos kaikille, jotka on tilannut. Olen todella kiitollinen. Mä harrastan pipolätkää Malmin jäähallilla. Kyllä, Malmin jäähallilla. Ja jos joitakin teitä katsojia, te haluatte vaikka tavata mut siellä tai jotain muuta, niin mä oon niinkun siellä Malmin jäähallilla pelaan tyyli 20-15, mä oon yleensä silleen niinku siellä paikan päällä. Eli te voitte tulla niinku katsomaan, mutta mä voin sanoa sen, että sinne katsomoon ei tarvii maksaa erikseen. Ainakaan mun muistakseni. Ja jos te tuutte sinne katsomaan, niin kannattaa olla vähän enemmän vaatetta silleen, niin kuin koska kun on siellä areenalla tai mitä nyt sanois, niin kannattaa olla ainakin takki päällä ja silleen, koska siellä on aika viileetä. Ja jos te haluatte oikeesti tulla tapaamaan mua, niin tulkaa vaan. Mutta mä voin sanoa sen, että mä en pysty hirveästi jutella. You know what I mean, because I play ice hockey. Niin se on se syy. Mutta sitten kun mä oon vaikka tullut sieltä treeneistä vaikka sitten ulkopuolelle, niin te voitte tulla moikkaamaan. Ja mä voin toki myös antaa nimmareita ja riippuu onks teillä kynää, koska mulla ei välttämättä ole aina kynää, kun mä lähden jonnekin. Tai oon siellä esimerkiksi, koska mulla on yleensä vaan lätkäkammat ja sitten jotain juotavaa ja silleen. Ja yhteiskuvia totta kai voin ottaa. Eiks nykyään niinku ihmiset ota enemmän yhteiskuvia? Mitä mieltä te ootte? Mun mielestä yhteiskuvat on ihan kivoja. Ja jos te haluatte ottaa yhteiskuvia musta, niin mä voin sanoa sen, että kun te otatte mun kanssa yhteiskuvan, te saatte laittaa sen Instagramiin, Facebookiin tai mitä nykyään käytetään, Snapchattiin. YouTubessa ei kyllä kuvia pysty lähettämään, mutta riippuu. Yleensä Snapchat, Instagram tai Facebook, niin sinnehän tulee aina niitä kuvia joistakin. Malmin jäähalli, Helsinki ja mikäs se oli? Vanha Helsingin tie. Mä en tiedä sitä, onko se ykkönen tai kakkonen. Mut kyllä se varmaan löytyy, jos kirjoittaa Malmin jäähalli. Niin siitäkin löytyy. Eli mä oon siellä pelaamassa lätkää ja silleen. Mutta ei tässä muuta. Tää oli tämmönen video tällä kertaa. Vähän erikoisempi. Tykkää, jos pidit, laita kommentti alas, jos on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos haluat lisää tämmöstä sisältöä tai jotain muuta. Ja painan kellonappia, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Se on mun puolesta. Morjens.